kiteytimme Ekin ja Veli-Matin kanssa pitkän kokemuksemme strategiatyöstä kuuteen avainkysymykseen. Tunnista oma pehmeä kohtasi. Onko omistajien tahtotila selkeä? Kirjaa se. Miten hallitus osallistuu strategiatyöhön? Parasta on, kun osallistuu alussa, keskellä ja lopuksi. Silloin on helppo hyväksyä johdon ehdotus strategiaksi. Milloin on aika päivittää strategia? Kun on kiiretilanne, tai kun fokus on hieman kateissa, tai kun strategian toteutus tökkii. Miten löytää menestyksekäs strategia? Älä tee vanhalla tavalla. Osallista, haasta, digifasilitoi. Miten strategian toimeenpano käynnistetään? Tee robusti käynnistys. Miten strategiset kehitysprojektit sitten viedään tehokkaasti maaliin? Strategia pitää jatkuvasti johtaa. Minuutissa en ehdi kertoa kaikesta, mutta jutellaan. Strategian kuuspiikkisen haravan kaikki kuuspiikkejä tarvitaan, muuten ei strategia lennä. Varaa aika tästä.